Olisiko teillä hetki aikaa puhua Karmarokista? 30. 30, vittu. 30, saatana. 30. Häiriö, mene hoitoon. Häiriö, anna rahaa. Häiriö, hanki kunnon kitarasoundi. Jumalan terve. Diablo Orkesterimme haluaa onnitella 30 vuotta täyttävää Karmarokkia ja sen johtaja Häiriöpiiristä. Kerran kauan sitten te annoitte meillekin mahdollisuuden. Me ollaan pietty siitä visuhuoli. Siunausta teille. Onnea Karmarok 30V koko kalliston puolesta. Hyviä muistoja. Mä olin 7-vuotias, kun ensimmäinen Karmarok järjestettiin ja siitä on nyt kulunut 30 vuotta. Ja se on uskomaton saavutus. Se on ihme, jonka olette mahdollistaneet te, tinkimättömän, määrätietoisen, peräänantamattoman työnne ansiosta. Paljon onnea, 30-vuotias Karmarok. Ei se mitään kuollua. Se on tuommoissa huippupaikoissa, kuten Karmarokissa, ja siellä se elää. Onnea, Karmarok!
Anteeksi häiriö. Haluaisin nyt lukea onnittelusähkeen The Valkyrias-yhtyeen puolesta. Onnittelut Karmarokille vuosipäivän johdosta. The Valkyrias. Tervehdys, Karmarok ja itse Härski eli Häiriö. Meitä on pyydetty tämmöinen videotervehdys tekemään koskien Karmarokkia ja varsinkin itse maestroa Häiriötä. Meillä Mai Karman kauniit kuvat ja Mai Karma on kulkenut suvussa isältä tälle tyttärelle, jonka lempibändi on myös Mai Karma. Ja elämäni paras keikka, mitä tässä noin miltä 20 vuoden aikana tullut heitettyä, oli Karmarock 2018. Soitettiin kotiteollisuuden jälkeen ja ennen Mai Karmaa, eipä siitä parempaa soittoaikaa oikein ole. Ja myös pikkutytön äidin ja minun vaimoni hautakivessä on myös teidän lyriikkaanne kappaleesta Best of Mozart, joten melko tärkeä bändi on meille kaikille kyseessä, joten onnea ja menestystä Häiriö ja Karmarock. Heippa! Karmarock, 30 vuotta. Ihan huikeeta. Paljon onnea. Mä oon onnekas, että mä oon saanut olla osana Karmarockia. Ja festaripäällikkö Häiriö, super isot onnet myös sulle. Oot huikee. Pitäkää hauskaa, juhlikaa, pusuja. Onnea Karmarock. Toivoo Riepu ja M. Niemisen Ari Dauntlessista terve. Me haluttais onnitella koko bändin kerää 30-vuotiaasta Karmarock-festariin. Eli paljon onnea. Meillä on paljon hyviä muistoja teidän festareista. Muun muassa Päkkärin teltta sauna oli aivan loistava. Ja muutenkin tosi rennot pakkanaalit ja hieno keikka, joten ei kun vaan toivotaan, että jatkossa järjestätte samantyylisiä ja samanlaisia festareita ja toivottavasti pääsen vielä esiintymäänkin niille jossain muodossa ainakin. Eli Dauntless haluaa toivottaa teille kaikille hyvää 30-vuotisjuhlaa. Kiitos, moi! Karmarock is alright. There's nothing wrong with that. Karmarock is alright. There's nothing wrong with that. Karmarock is alright. 6 minutes after onnittelee 30-vuotiaasta Karmarockia. Joo, painoa. Terveisiä Kuolemanlaakson treenikämpältä. Tässä on kitaristi Laakso ja Tiera. Rumpali Tiera. Ja onnea Karmarock 30 vuotta ja onnea myös Häiriö, joka on tätä järkännyt alusta alkaen. Ja haluttais sanoa, että Karmarock oli kyllä kesää 2013 ehdottomasti yksi kohokohdista meidän yhtyeelle. Oli tosi hauska soittaa Karmarockista ja oli sopivalla tapaa kotikutoinen ja helvetin hauska meininki ja symppis majoituspaikat, homma toimi. Onko sinulla lisättävää? Kiitoksia, Karmarock. Korona on edelleen menossa. Näkemiin. Treenataan uusia biisejä. Toivottavasti kutsutte meidät uudestaankin siihen soittamaan. Rock and roll.
olkoon Karmarok 30 vuotta. Isot onnittelut häiriö. Kiitos festarissa sinulle. Teltta saunassa kuunnella kotiteollisuutta. Se on just näin. Okei, mä selvitään sen huomenna vaikka. Moi, kuuluuko? No, kuuluuko, joo. Kuuluuko, onko, toimiiko yhteys? Näkyykö kuva? Terveisiä täältä Hidriasta sinne Karmarokkiin. Ja onneksi olkoon vaan 30-vuotisesta jatkumosta. En tiedä, pidittekö viime vuonna niitä ollenkaan. Ei tainnut olla. Oli taikolla striiminä. Oli se 500 kokoontumisrajoitus silloin, mutta... Täytyypä toivoa, että nyt olisi sitten mahdollisuus pitää festarit. Että. Niin, tässä onnittelut Hidria Spacefolkilta Karmarokille ja Häiriölle. Tässä nyt meitä oli vain kaksi, ketkä muisti, että me ollaan Karmarokissa soitettu 2013. Se oli ikimuistoinen retki, että takas tullessa taisi mennä iltapäivään asti, kun oli... Pysty puhaltaan nollat ja uskas lähteä autorattiin. Ja mä olin kiukkusena autoratissa ja tämä kaveri Kimmo oli siellä iloisena takapenkillä ja halusi pysähtyä jokaisella ABC:llä. Ja meidän kyydissä oli Teppo Vapaus, kuka ihmetteli, että mitä vittua nämä kaverit touhuu oikein. Sellaisia muistoja. Joo, mutta hauska festarit oli ja kaikki toimi hyvin ja kyllä mun mielestä hyvä. Vieläkin kiitokset järjestelyistä, että oli mun mielestä hyvä meininki kaiken kaikkiaan. Ei mitään, jatkakaa vielä seuraavat 30 vuotta ja kutsukaa keikalle joskus. Morjes! No niin, moi! Thank you.
not a green moon. It's not a noble stream. Oh, yeah. Oh. Sweaty Squeeze onnittelee 30-vuotiaasta karmarokkia. Keep on rocking, hey! Samuli Butro tässä, moi. Onnea, Kermarock, 30 vuotta. Olette tehneet valtavan ja merkittävän työn suomalaisen maitoteollisuuden puolesta. Olen teistä vilpittömän ylpeä. Jatkakaa hommia. Mietin teitä aina, kun juon aamukahvia. Onks tää suorassa? Paljon onnea, Karmarock. Terveisin Tuvaluvalle. Tervehdys, Karmarockin väki, häiriö mukaan lukien. Minä olen Henrik Ilkainen Tiisu-yhtyeestä, ja viimeksi kun siellä kekkuloin, niin oli vielä vähän enemmän hiusta päässä. Mutta niin, mehän jo kuvattiin bändin kanssa hieno videotervehdys, mutta se hukkui koirapuistoon, koiran paskan sekaan se kännykkä. Ja nyt joudumme menemään tällaisella kokoonpanolla. Elikkä äijät ovat mukana hengessä, kun toivotamme 30-vuotiaalle Karmarockille mitä ihaninta syntymäpäiväjuhlaa. Ja kyllä, te olette ihana festari. Mulla meni ne festarit vähän mönkään, kun mulla meni keikalla polvi pois paikalta. Ja sitten mä sain kuulla siinä backerillä, kun bändiäpät kehu, että teillä on paras sauna. Mä en vielä tiedä, millainen sauna se on. Me pitää tulla sinne vielä joskus. Mä haluan päästä sinne saunaan. Mut noni, hei hei. Hyvää syntymä juhlaa 30-vuotis karma. Tässä Joo Korhonen. Mä halusin koko Sara-yhtyön puolesta lähettää onnittelut 30-vuotiaalle Karmarockille. Terveiset treenikämpältä. The Blanco toivottaa oikein hyvää 30-vuotisjuhlapäivää. Päivää.
The Blanco toivottaa oikein hyvää 30-vuotisjuhlavuotta. 30-vuotisjuhlapäivää. Vuotta. The Blanco toivottaa hyvää. Hyvä Karmarok. Te olette 30 vuotta nuoria. Noni. The Blanco toivottaa Karmarokille oikein hyvää 30-vuotis syntymäpäivää. Vai että Karmarok 30 vuotta. Wow, se on hieno suoritus, mutta se ei sinänsä tule edes yllätyksenä, koska onhan Karmarok ollut niin kuin sanotaan nyt 10 parhaimman harjavaltalaisfestivaalin joukossa ja vuosikausia. Hienointahan tässä koko festivaalissa on tietenkin se, että se pitää muutaman pahimman häirikön pois kadulta ainakin sen festivaaliajan. Sekin on upea juttu, varsinkin harjavaltalaisille. Ei mitään muuta kuin pirusti onnea myös meiltä Happoradiolta ja kohti seuraavaa 30 vuotta. Toivottavasti taas nähdään. Moi! Käsikirjoitetaan nyt sit mitenkään sille ihmeemmin. NYT nyt. No niin. NYT nyt. Paljon onnea häiriöitä ja kunnia. Hei, mä oon aika varma, että toi oli ihan sika hyvä toi äskönen. Yeah.